I will tell you something about coaching young throwers, talent throwers, because my main work is to coach high school athletes here in Kuortane. Also, I've done coaching with some top-level throwers also, but mainly I do the work with the young throwers here in Kuortane. But I try to speak English as much as possible, but also I can go sit down, right? Yes, sure. But maybe I had to use some Finnish words also. So first, we can talk a little bit about how to evaluate talent. What kind of athlete is talented javelin throwers, and what kind of physical properties and mental properties she or he has. And if we think about the physical properties, there's of course anthropometry, gait. What is it? Sylivali, arm. Arm width span. Width span. Then there's natural flexibility, elasticity. For example, Julius Jeko is that kind of thrower. And if we say about this anthropometry, there's also quite short throwers who can throw far. Like Julius is only 178 tall. And Mirella Maniani, Greek, from Greek, she was only 165. But still they can throw far. So it's not a threat if you're a little bit shorter. And of course, there's a natural explosiveness, like Tero Pitkämäki, an extremely explosive athlete. And for Thomas Röhler, we saw yesterday what kind of explosive skills he has. And there's some throwers who have remember, he was not technically very skillful. You remember him throwing, he was blocking like this, 90 degree, knee angle, and so on, but he threw over 90 meters. So there can be some special things, like you have long hands, very fast hand, that you can throw far, even a little bit lower, other properties. One important thing to get a good athlete is also the ability to sense and figure the movement. Tästä seuraavasta. Visuaalisesti. So he pointed out also that it's really important to for the athlete to be able to learn visually by watching, by seeing, by feeling, by sensing rhythm or similar things. So the visual part is also important. And then there's some mental properties, like athlete must have some kind of inner motivation, passion, what she or he is doing the sports. And of course, there must be some kind of mental toughness in training. So 95% is less than 100%. So you have to get to the limit if you want to get some development. Especially some girls, female throwers, we have to work a lot, that we have to push that they can go further and further. And difficult word to say, but the athlete has to be smart, that she can succeed. She can understand the training and solve the problems by himself, and that kind of. So that when you get your training program, you just don't read, okay, 300 med ball throws and you go and take
one, two, three, four, five, and you really think about what you are doing, you know, you understand why you are doing the things you have on your training program. So you really have a full understanding of why and how you should do things. And also, creativity is quite important. You can solve the problems like I told already, and then it makes training more fun, that you can get some new ideas. You can have the same kind of exercises, but you can get a little bit different variations about the exercises. That's exactly the same what Kelsey and Mike talked about earlier. And of course, it's quite difficult to see all the talent immediately, and you have to work a little while with the athlete and teach the athlete to understand demand of sports, and let her him time to find his talent. Okay, let's talk about a little bit about what has happened in past decades. There's some changes, like athletes born 50s, 60s, 70s, and athletes now who's born in 90s, mostly 90s. And then physically, in the past, kids was doing lots of childhood sports, physical activities, and now there's not so much physical activities. They have electronic sports and that kind of stuff, but they don't use their body so much anymore in this childhood. And what it means, and also mentally, when kids was working with their bodies, playing outdoor all the time, you had to be the winner or the loser. There was no chance. You win or you lose. And now, if you go to some competitions, it doesn't matter, are you the first or the last, you will get the trophy anyway. So you don't get mentally strong anymore. So the basic skills are in lower level nowadays. I use the Finnish and Mikala will translate so we can go a little bit faster forward. Eli tuo harjoittelun monipuolisuus pitää ottaa huomioon tänä päivänä hyvin voimakkaasti harjoitusohjelmaa suunnittelee. Et siellä täytyy tulla paljon määrää tunteja, ja sitten semmoinen harjoittelun säännöllisyys täytyy opettaa urheilijoille. So as he mentioned, the background for many young sport javelin throwers or other sports or in other sports, it's very different nowadays, and this means you also have to take in consideration this when you plan and you work with younger kids, that their background is not so strong as it used to be, and which means you have to work a lot more, both in quantity and teaching skills and other things to get them to the same level. Samalla me joudutaan niinku tekemään semmoisia niinku kovatehoisia harjoituksia, viemään urheilijaa sille epämukavuusalueelle, että sitäkin tavallaan pitää opettaa. Se ei saa olla niinku harjoittelun iso kuva siinä harjoittelussa, mutta semmoisia niinku täsmäiskuja pitää, että se urheilija viedään ihan sinne äärirajoille ja katsoa, että se pystyy niinku ylittämään niitä omia rajoja. And a big part is obviously also teaching the athlete to leave their comfort zone and really to be able to push themselves so they don't only do what feels good, because the variety of things they have done is a lot smaller than they used to be. So now we really have to push them also out of the comfort zone. Ja iso tekijä harjoittelussa on just, että niinku se lajiosaamisen kehittäminen, että tuntuu, että niinku vuosi vuodelta lukioikäiset 15-16-vuotiaat heittäjät, mitkä niinku aloittaa sitä
määrätietoista kovaa kehittävää harjoittelua, niin se lajitaidot on huonompia, niin niiden niin lajiharjoittelun korostaminen siinä kokonaisharjoittelussa. He also noticed that you need a lot more focus on event skills. So the kids here working, he's working with 15, 16 year olds. When they come to the event, they don't have the same skills even to throw the javelin, the basic skills of the event anymore. So you have to put a lot of focus on this as well. Ja johtuu tietysti sitä lapsuusajan liikkumattomuudesta, niin tämmöiset perustaidot, että kyky liikuttaa, rytmitaju, keskivartalolihaksisto, tukilihaksisto, tasapaino, yleistaitavuus, niin ne on vaatimattomalla tasolla, että ne joudutaan niinku huomioimaan myös erikseen siinä harjoittelun suunnitellessa. So all these basic skills you sort of teach, you learn as a child when you move a lot, you climb trees, you throw apples or whatever, and you learn a lot of rhythm, balance and other things, and these basic skills are not there anymore, or if they are, they are at a really low level. Ja sitten tämmöinen niin kuin life coachin niin kuin elämän opettelu yleensäkin, vuorokausin rytmirutiinit, muu harjoitteluun liittyvät asiat, lihashuolto, ravinto, uni, niin niitä kaikkia joutuu niin kuin huomioimaan ja käymään niitä keskustelijoita urheilijoiden kanssa, ne ymmärtää niiden merkityksen myös tässä niin kuin kokonaiskuvassa. And it's more and more important also to teach them the what it needs, what you need to be a good athlete. It's not necessarily that they understand the importance of nutrition, sleeping, and the day rhythm, that you actually train at a certain time, you rest and you eat and sleep and so on. So you have to really start from the beginning and teach them all these things. Tavoite isossa kuvassa on luonnollisesti, että urheilijat pitää niin kuin opettaa semmoiseen kovaan, valmistaa kovaan suorituskykyä kehittävään harjoitteluun. Ja niille syntyy, sisäisesti syntyy korkea henkilökohtainen vaatimustaso sitä urheilua kohtaan. Yleinen ammattimaisuus ja vastuullisuus ja kurinalaisuus kaiken kaikkiaan. So you really have to start with these things to be able to work at a higher level with these athletes at some point. So you can really push them. So all these basic things, teaching them responsibility of their own training and on their own life, whether it's nutrition or sleeping, this is only the first part, and only after that you can start to really do high level training. Overall understanding what it is to be an athlete 24 hours a week. So, mitä se valmentaminen sitten niin kuin käytännössä on niin niille urheilijoille pitää opettaa itsenäisyyttä. Ja monesti urheilijat on tänä päivänä sellaisia, että ne tulee tuonne halliin ja seisoo tumput suorana tai jää odottamaan sitä valmentajaa. Tai yleensäkin sitä ohjetta, että heille kerrotaan, että nyt lähtekää tekemään sitä, tätä tai tota. Että semmoinen niin kuin itsenäisyys puuttuu niin kuin lähtökohtaisesti. So it's actually a big challenge because many times the athletes come to the training and they just stand there until you say, well, you have to start warming up. So you actually have to start really, really with their basic things and really teach them responsibility and to learn to think for themselves, that everything can't be told by the coach. He can't be a teacher every single day, every single moment. They need to learn responsibility. Vastuullisuus yksi iso tekijä, että ei tänä päivänä pysty olemaan niin valvomaan urheilijaa 24 tuntia vuorokaudessa, että jos sovitaan niin kuin urheilijan kanssa jotain asioita, niin se urheilija pystyy kantaa sen vastuun, että se käy hieronnassa tai hoitaa jotain juttuja, mitä ikinä pitää hoitaakaan, että se urheilija pystyy oppii niin kuin kantamaan sitä vastuuta sitä omasta tekemisestään. So he can't be watching the athletes 24 hours a day, so they really have to learn that he's with them when they train, but all the other time they are responsible what they do. They make sure they get massage or other things.
that influence their sports, and they really have to realize it's a full job. Ja taas tuo luovuus siinä harjoittelussa, että aina tulee hetki, että valmentaja ei välttämättä pysty olemaan paikalla niissä reeneissä, ja tulee tilanne, että urheilija ei pysty tekemään sitä asiaa, mitä siinä harjoitusohjelmaan on laitettu, niin sillä on kyky mukautua siihen vallitsevaan ympäristöön ja soveltaa sitä harjoittelua tarpeen mukaan, että kyky olla luova tilanteen vaatiessa. And as we've heard from many examples during this weekend, you never know when an injury occurs, or you have to be creative. Sometimes the coach might not be there and you need to do something, and you can't do it without the coach, so the athlete themselves also have to learn to be creative and really think of solutions all the time. Rohkaista urheilijaa itsenäisen ajatteluun ja opiskella sitä urheilua ja omaa lajia, että tutkii asioita, ottaa selvää asioista, että YouTubea katsomallakin voi tulla maailmanmestariksi, niin on niinku tärkeää, että on kiinnostunut siitä, mitä tekee, eikä vaan pelkästään ole se valmentajan sanan varassa. And you really need to be interested in what you're doing, to learn your own event. Like you said, you can become a world champion by watching a javelin on YouTube. You really have to be interested and learn what the demands of the event are. Sitten toisaalta harjoittelussa niin valmentajan täytyy pitää äärimmäisen kovaa vaatimustasoa koko ajan yllä, että urheilijat kasvaa ja oppii siihen, että oikotietä ei ole mihinkään onneen, että ei voi antaa olla varaa lipsua siinä tekemisessä yleensäkään. And then obviously gradually getting the bar a little bit higher and demanding more of the athlete once they learn something, you just put it a little bit higher. Mutta samalla niin kuin muistaa, että nämä on nuoria ja lapsia, että semmoinen inhimillisyys koko ajan mukana siinä tekemisessä, että antaa nuorille niin kuin aikaa sille oppimisprosessille. But obviously, especially when you're working with young kids, you need to realize that they might not learn everything just like that. You have to give them time to really to learn the things before you demand too much. Ja sellaisen sosiaalisen median aikakaudella niin tämmöinen nuoret on äärimmäisen avoimia kaikista asioista kertomaan, mitä niiden elämässä tapahtuu, niin yleensäkin vuorovaikutus ja kommunikaatio on äärimmäisen tärkeää urheilussa. Että tavallaan se luottamussuhde sen urheilijan ja valmentajan välillä syntyy, että nuoret tietysti kunnioittaa monesti vanhempia ihmisiä, mutta on tärkeää, että pystytään avoimesti keskustelemaan kaikista asioista. Ja yleensäkin semmoinen molempien sitoutuminen siihen prosessiin, tavoitteisiin, niin urheilijan kuin valmentajan on tärkeää. And mutual respect between the athlete and the coach is really important, and it's all about communication, especially today with a lot of social media. The athletes and the younger athletes are used to communicating, so they might be telling a lot about their own lives to the coach, and it's a lot about commitment and really committing to the athlete, but then again the athlete committing to the coach, but it's all about communication. Ja yleensäkin luoda se toimintaympäristö, missä harjoitellaan, eletään päivittäin, että se tukee, rohkaisee sitä nuorta kokeilemaan uusia asioita. Varsinkin tällä kuortaneella täällä on kumminkin harjoittelee maailmanmestareita, olympiavoittajia tuolla hallissa samalla reenipaikoilla, ettei ne rupea ujostelemaan ja häpeilemään mitään, että se ympäristö tukee sitä harjoittelua. Ja mikä on äärimmäisen tärkeää myös, että jokaisen persoonan pitää pystyä tuomaan se oma persoonansa sellaisenaan kuin se on niin sinne harjoituspaikalla, että kenenkään ei tarvitse niinku feikata mitään siellä. And it's also important to remember that every athlete has their own personality, and that even though Petteri is working here in with really great conditions and training environment, you might be doing a throwing session with the world champion next to you and the 15-16-year-old girl or boy, and so that this athlete doesn't understand that he's just as important right there as the world champion. They can both use the same places, and they are entitled to be there just as much, and understand that he or she can have their own personality and still be part of the big environment. Mennä sitten vähän eteenpäin, niin käydään läpi
tuommoista tilastollista kehityskäyrää tämän tuon miesheittäjistä tehty, että millaisen kaavan mukaan sinne huipulle yleensä on noustu. Tämä koskee suomalaisia heittäjiä. Okay, and now he'll go through some test results. These are examples from Finnish throwers. Unfortunately, only guys, but bear with us. So these are examples of what the guys have done at the different ages and their physical capabilities. Tein tuossa jonkun verran tuollaista tilastotyötä ja otin selvää, että näistä suomalaisista heittäjistä, ketkä on noussut tuonne yli 85 metrin tasolle, että millaista kehityspolkua he on kulkenut siinä, niin siinä 15-16-vuotiaana heidän tulostaso oli siellä 65 metrin tienoilla 600 gramman keihällä. Ja se on niinku semmoinen, mikä mun mielestä kuvastaa sen urheilijan semmoista luontaista niin kuin lahjakkuutta, kiinnostusta heittämiseen, että siellä ei ole menneisyydessä mitään semmoista merkittävää määrätietoista systemaattista harjoittelua vielä pohjalla. So for a 15 or 16 year old boy, the results have usually been around plus minus 65 meters, and it's basically based on natural talent for the throwing. Tietysti pitää muistaa, että siinä on paljon tämmöinen niin kuin biologinen ikä vielä vaikuttaa tuossa vaiheessa tulostasoon. Että esimerkiksi Pitkämäen Tero heitti muistaakseni 15-vuotiaana 57 metriä ja Harri Haatainen heitti 82 metriä, että se hajonta on vielä aika iso. And of course at this in this age, the biological age makes a big factor. For example, Tero Pitkämäki threw at 57 meters as a 16-year-old, while Harri Haatainen actually throw almost 90 meters as a 16-year-old, yeah, with the 600. So at that age, it can still be big differences. Mut sitten tämä seuraava steppi siitä eteenpäin, kun mennään kutakuinkin viiden vuoden välein, on aika ratkaiseva siitä, että tuleeko meistä maailman huippuheittäjä vai eikö meistä tule. Että tuossa 20 ikävuoden korvilla niin tulostaso oli hypännyt sinne 70, keskiarvo oli itse asiassa 78 metriä näillä heitteillä, ketä mulla oli siinä mukana laskuissa, ja sitten tietysti välinekin on muuttunut 8 gramman välineeseen, että siinä on äärimmäisen niin kuin tärkeä vaihe, kun mietitään niitä valintoja, että mihinkä, että ollaanko me menossa kohti maailman huippua vai tyydytäänkö me, että me jäädään vaan niin kuin harrastelemaan keihäheittoa. So the big jump is usually made after that during the ages of 20-22. So these are statistics of throwers who have thrown over 85 meters. So this is not theoretical statistics. So they have usually been around 77-82 meters in the age of 20-22. Tässä on itse asiassa kuusi heittäjää, mitkä on syntynyt 70-luvulla ja 80-luvulla, eli Aki Parviainen, Harri Haatainen, Tero Pitkämäki ja sitten Suomen 84 ikäluokka Ruuskanen, Virkkala ja Järvenpää. Niin. So he was just mentioning the throwers that are part of these statistics. So those, I think you could follow the names. Aki Parviainen, Harri Haatainen, Tero Pitkämäki, Antti Ruuskanen, Tero Järvenpää, and Teemo Virkkale, obviously. Sitting in the back. Wave to the crowd. Ja sitten kun sitä katsotaan, että millaisia tuloksia nämä kaverit on tehnyt 25-vuotiaana, niin keskiarvo oli 87-90 tai joku tällainen, että tuommoisilla stepeillä sinne noustaan kutakuinkin, tai on noustu, mutta tärkein jakso mun mielestä on tuo 16-vuotiaasta sinne 21-22-vuotiaana, että mitä silloin tapahtuu harjoittelussa ja millaisia valintoja tehdään siinä vaiheessa. So these guys, when they were of the age of 25, he said the average was actually above 87 meters. So the decisive years were these years between 15 and 22. What happened during those years? Were they just talent, or did they actually execute and become really, really good world-class throwers? Tämä ei tietenkään tämä ei tarkoita sitä, etteikö voisi näiden
ulkopuolelta nousta huipulle, että voi niinku heittää 20 vielä 70 metriä. Totta kai se on mahdollista vielä nousta, mutta tuota, huomattavasti helpompaa se on, kun menee tällä kaavalla, ja tällä kaavalla sinne on yleensä noustu. Että varsinkin mitä Suomessa suomalaisia heittäjiä on tutkittu. Obviously, this is not how it has to be. There are always exceptions, but it's a good example of these six guys, six throwers, who what their development looked like and how they achieved a result of over 85 meters. Loppujen lopuksi kuitenkin, että mitä siellä harjoittelussa tehdään, niin kuitenkin ratkaisee sen lopputuloksen. Paljon on hyviä esityksiä, samoja juttuja siellä, että valmentajan täytyy niin kuin ymmärtää niin kuin perustekniikka, että totta kai on yksilöllisiä eroja aina heittäjien välillä, mutta semmoinen niin kuin heiton perusosaaminen täytyy olla valmentajan hallussa. But obviously what it all comes down to is what you do and how you do that, you do the work needed. The basics, he said he's been sitting in the back smiling, listening to Terzis and Mike and everyone, that, well, we all know the basics, now it's down to the hard work. Niin kuin tuossa Mikein luennolla käytiin paljon biomekaniikkaa läpi, niin kyllä valmentajalla on äärimmäisen tärkeä ymmärtää se heiton biomekaniikka siinä, että et mitä me harjoitetaan, niin sen täytyy tukea sitä itse keihään heittoa, että ymmärrys siitä heittämisen ja suorituskyky fyysisen harjoittelun niin suhteesta, niin pitää olla aika selvästi mielessä. So the starting point is obviously understanding the biomechanics of the event, and then after that applying training and different exercises, keeping in mind what the event means in biomechanics, so that it actually does something for the event. You just don't train just to train. You train to throw the javelin further. Ja sitten tietysti koskee niin urheilijaa kuin valmentajaakin. Kun halutaan kehittyä, niin pitää pystyä kuuntelemaan ja huomioimaan, kysymään, kokeilemaan ja kehittymään niin kuin joka päivä ja olla joka päivä parempi. Et se on niin kuin se lähtökohta niin urheilijalle kuin valmentajalle tässä työssä. So by listening and reading and observing what others do, discussing with others, get new experience and you get a good mix that works for you, and you, everyone has to find their own mix, but obviously the goal is to do something every day that makes you better as a javelin thrower. Semmoinen yleinen kyky reagoida muutokseen tarvittaessa, että vaikka suunnitelmia on tehty, jotain asioita urheilijan kanssa etukäteen suunniteltu, niin jos on tarvetta muutokselle, niin pitää uskaltaa myös sitä muutosta tehdä riittävän nopeasti, ettei vaan niin kuin hakata sitä päätä seinään ja toivoa jotain lopputulosta. Uskallus kokeilla ja olla valmius siihen muutokseen. So react to change is really important. You might have planned something in a training program for the next month. Then you get an injury or something else that really forces you to change your plan, and you just have to dare to change it, to change your way of thinking and really challenge yourself and be open to change and new ideas. Sitten käydään vähän tulevaa demoa lävitse, että now he'll go through the demo a little bit. Eli kuinka millaisia harjoitteita mulla itsellä on, millä mä arvioin sitä, että onko urheilijassa potentiaalia tulla huippuheittäjäksi, niin yksi on tietysti, että se lähtönopeus kumminkin ratkaisee aika pitkälle, kuinka pitkälle se keihäs lentää, niin kyllä silloin pitää olla sitä heittokättäkin sitä urheilijalla. Ja mulla tietysti Kuortanella vuosien saatossa tehty tuommoisia pesäpallon heitto
testejä heittoportista lävitä ja mitattu sitä käden maksiminopeutta, niin mä ajattelin, että tänään tuossa muutaman urheilijan kanssa niin kokeillaan, heitetään tutkaa vähän palloa ja katsotaan, että liikahtaako se nyrkki vai eikö se liikaa. Okay, so he'll be doing a demo with some athletes throwing med balls through and measure the speed, because we all know that what it comes down to is really speed of the javelin. So he'll go through different tests and so when we go down there. Toinen harjoite testi ainakin mulle itselle on pään yli eteen heittotesti kuulolla kautta kuntopallolla, että se on vähän semmoinen kritisoitu testi, että jotkut ei sitä pidä minään, mutta mulle se on aika tärkeä. Ne havainnot, mitä mä oon itse tehnyt, niin on aika merkittävä niin kuin korrelaatio suhde siihen, että kuinka kaukana se keihäs on siellä nurmikossa ja verrattuna sitä, mitä tämä pään yli eteen heittotulos on. And one test that he puts a lot of emphasis on is the overhead forward or soccer throw, as some might call it, or football if you're British. And he knows that this is an exercise that is also criticized a lot because of injury risk for the back and so on. But he has noticed that usually the throwers he has been working around or he has seen in Finland, if they are able to throw far overhead forward, usually the javelin flies pretty far in the grass as well. Tiedetään, että kehäheittäjä tarvii hyvin liikkuvan elastisen ylävartalon ja vahvan keskiropan, niin tämä testi kuvantaa hyvin selvästi, niin kuin onko sitä liikkuvuutta, elastisuutta ja keskiropassa voimaa. Sen takia tämä on omasta mielestä äärimmäisen hyvä testi. Yeah, the reason why he believes in this test is we all know that in javelin you need elasticity and flexibility in a strong core, and his beliefs are that this test really challenge you in this way. Yeah. Usually you go back a little bit further, but I'm old and didn't warm up, so. Varmaan moni tietääkin tänä päivänä. YouTubesta löytyy kaikki mahdollinen. Urheilijoilla on näitä omia web-sivuja, niin esimerkiksi Andreas Turkisen on heittänyt 22 metriä nelosta pään yli eteen. Tero Pitkämäki 21 metriä. Teemu Virkkala 21 metriä. Kyllä se pääsääntöisesti siellä yli 20 metriä on ne tulokset niillä, ketkä on yli 90 metriä heittänyt keihästä. And he gave some example of test results. Andreas Turkilsen has thrown 22 meters with the 4K. Tero Pitkämäki 21 meters. Teemu Virkkala 21 meters. And so usually for the guys who have thrown over 90 meters, it requires over 20 meters. Jos haluaa sitten naiset käyttää 2 kilo kuntopalloa. Yli 18 metriä on semmoinen tulos, että kun ruvetaan heittämään niin yli 60 metriä keihästä. Mun mielestä Mikaelakin on heittänyt noin 19 metriä, jos en ihan väärin muista. 21. Mikael has thrown 21 meters to 2K medicine ball, so, and her PB is 67 meters. So for women throw over 60, he says that you need at least 18 meters or more. Demosta sen verran, että sinne tulee kaksi urheilijaa. Ketkä opiskelevat, naisheittäjä ja tyttöheittäjä, ketkä opiskelevat urheilulukiossa. Toinen on heittänyt keihästä pidempään, 17-vuotias ennätys, 46 metriä 600 ramman keihällä, 51 metriä 500 ramman keihällä. Ja toinen urheilija, tyttö, kerro vähän taustaa tästä näin. Niin. He's telling about the background of the two girls that will be doing the demo. They both go to sport high school here in Kuortane. Daria on aloittanut keihäänheiton tammikuussa 2016. On pelannut lentopalloa nuorten maajoukkuetasolla ollen ikäluokan ihan niin kuin ylivoimaisesti parhaimpia pelaajia. Mutta syystä tai toisesta niin tuli loppuun palaaminen. Motivaatio loppu lentopallon pelaamiseen, ja mut kumminkin se urheilijan liekki palo siellä sisällä ja halusi kumminkin lähteä tekemään jotain
lajia ja oli kiinnostunut keihäänheitossa, niin tammikuussa käveli tuonne mun toimiston ovelle ja kyseli, että voisiko hän ruveta heittää keihästä ja pystyisinkö mä ruveta jeesaamaan. Ja tehtiin semmoinen 15 minuutin tryout-testi siinä, että mä heitätin tätä palloa nimenomaan ja katsoin, että onko luontaista heittokättä ja pystyykö heittämään pään yli eteen, ja totesin, että ehkä tässä voisi olla potentiaalia, mutta lähtötaso oli niin kuin lajitaidollisesti ihan nolla. So the first athlete, Daria, she was national team volleyball player with the girls, but she just lost motivation for the volleyball, and he said that one day she walked into his office and asked, can I try javelin? And he had her trying some ball throws and overhead forward to check whether there could be some capabilities to become a javelin thrower. And she actually started just this year in January to train for a javelin. So she basically started from zero. Tavallaan kun luennon aiheena oli kumminkin niin kuin lahjakkuuden havaitseminen, niin tässä mä koen, että tässä voisi olla semmoista niin kuin lahjakkuutta. Ja tosiaan se talven kuukaudet tammikuusta tuonne kesään me pääasiassa opeteltiin niin kuin ihan peräkästään keihään kanssa tapahtuvia lajiteknisiä asioita, ja Likka heitti kymmenkunta kilpailua kesän aikana, ja se ensimmäinen kisa oli muistaakseni noin 33 metriä, ja seitsemässä eri kisassa se paranti sitä tulostasoa, se kertoi siitä, että se viikoittain oppi koko ajan, se pystyi parantamaan sitä omaa tasoa. So she has naturally a really good arm for spiking in volleyball, and he could immediately see from the ball throws that, okay, there's real talent here, we could work with this. So they started with really basic things. Her first competition this summer, after having trained for the javelin for 6 months, was 33 meters, and her 10th competition this summer was 42, but she basically developed every week because she was learning new things all the time. Joo, kai me voitaisiin lähteä. No joo, tuonne demoon on tulossa tosiaan näiden kahden urheilulukion heittäjän lisäksi, niin kaksi brittiheittäjän pyysi David Parkerilta, että jos sinne voisi tulla kaksi muuta urheilijaa vielä lisäksi, niin Davidin sieltä laittoi yhden tytön ja pojan kanssa tekemään näitä testejä. Ja jos on joku urheilija täällä, että haluaa testata heittokättä, niin tervetuloa. Okay, and he also asked David for some British athletes for this test, so I guess we'll have girl and a boy from the British team as well, and if we have any athletes or coaches who want to try their arm speed, you are welcome to join. Joo, vielä se demon lisäksi, niin sitten mä näytän siinä muutaman tollasen heittovoima, lajivoima harjoitteen näiden testien lisäksi. And besides this testing, he also will be showing some specific strength moves exercises that he's using. And before we go downstairs, Olli-Pekka wanted me to remind you that for those of you who are leaving really early in the morning tomorrow, the reception will close today at 5. So please make sure you do your checkout and payments before tomorrow morning if you leave early, because the reception opens at 8:30 in the morning. So for many of you, you are already on your way to Vaasa or Helsinki by then. But let's go down and see how the shots and the med balls fly.